ja tähtäät vaan sitten sinne savupiippuun, niin silloin sulla on oikea suunta. Aika korkealla. Joo, niin oot. Hyvinhän tää Lauri menee, eiks me? Onks jännittääkö yhtään? Kun sulla on vähän kaasu auki Deeptechissä. Kaasu on auki Deeptechissä. Ja siellä meillä on tää kyydissä Enduro. Ja täällä kippari Lauri ajaa. Mennään 17 solmuun Porkkalan selällä. Ai mitä? Sä oot niin hyvä kuski. Pysyks hyvin sen suuntaan sinne? Joo, okei, hyvä. Hyvin tähdä. Joo, niin kannattaakin välttää kareja. Eikä näy muuta veneliikennettä vissiin missään. Onks siellä? Ai niin, on toi pikkuvene, okei. No mut siihen me ei varmaan törmätä. Hyvä.